Atlas-Vantaan pääyhteistyökumppanit ovat Aktia, ID-Control, Macron, Turvakolmio, Vantaan kaupunki, Vantaan Energia, Energia-Areena, The Lane, Mirasys, Vantaan Sanomat, Mektrans, Folksam ja helposti vesille.fi. Tervetuloa jälleen Atlas-kanavan pariin ja tällä kertaa Atlas-Vantaa miesten SM-liigajoukkue valmistautuu tiukkaan otteluun. Keskiviikkona kohdataan Dicken, joka voitti viime ottelussaan sarja ykkösen Koksin. Mitä mietteitä Martin keskiviikon ottelu tässä vaiheessa tuo? No sellaisia vaan, että mahdollisesti mä veikkaan, että Dickenillä on aika vaikea pelaa meitä keskiviikkona. Jos on saatu semmoinen kova voitto, niin ehkä se henkisesti on vähän vaikeampi. Et mahdollisesti se on jopa hyöty meille, että ne voitti Koksin, mutta meidän kannalta ei vielä ihan tarkkaan olla laadittu kokonaistaktiikka, mutta ehkä mahdollisesti otetaan jotain uusia juttuja käyttöön, koska tällä hetkellä sarjatilanne on se, että meillä on mahdollisuus kokeilla erilaisia asioita ja todennäköisesti myös näinkin tehdään. Eli katsotaan sitten tarkemmin. Ihmiset tulee katsomaan peliä, jotta näkisi, mitä tapahtuu sitten keskiviikkona. Niin, tilanne on Atlas-Vantaan kannalta se, että alaspäin viidenteeseen on aika paljon matkaa, samaten myös ylöspäin kolmanteeseen, että saa antaa aika paljon pelivaraa sitten harjoitella kevättä kohti. Mutta mennään kuitenkin Dicken-otteluun. Mitä Dicken-ottelussa on semmoista uutta, mitä ehkä lähdetään vähän hakemaan? No ehkä jotain mahdollisesti, niin kuin katsotaan, ehkä puolustusmuotoja, se on muita juttuja, mutta Dicken on sellainen niin kuin varma ja tekninen joukkue, ne pelaa niin kuin aika pieni, niin kuin ei ne paljon vaihe pelaajia, mutta ne pelaajat, ketä on niin kuin varmoja ja runkopelaajia siellä. Että vaikka me nyt joka kerta kun mennään, niin tiedetään suurin piirtein, mitä joukkue pelaa, mutta meidän on tärkeää saada niiden se rutiinihomma vähän sekoille, että siellä käyttää pieniä juttuja hyväkseen, että esimerkiksi se pakkikalusto on siellä suht lyhyt ja ne pelaa teknisesti, yrittää levittää ja sitten nopeasti pallotella, jotta tulisi heittopaikkoja tai läpiajopaikkoja. Eli tarkoitus kuitenkin pitää puolustus tiivinä, ehkä vähän häiritä niitä, niin sitä syöttöpeliä ja sitä levityshommaa sieltä ja sitä kautta sitten hakea sitä parempaa tulosta. Koks on kerran pystynyt Dickenia vastaan tällä kaudella tekemään 40 maalia, mutta muuten Dickenin puolustus on ollut koko liigan pitävin. Mitä keinoja haetaan sitten siihen Dickenin puolustukseen ja erittäin hyvän maalivahtipelin purkamiseen? No, se on myöskin vähän päivästä just se maalivahtipeli, eli sitten kyllä niin kun siellä on oikeasti monta hyvää maalivahtia, niin vaikea on tietysti voittaa heitä, mutta etenkin sitä itse haetaan myös samalla tavalla, että eli pitäisi saada se puolustus vähän auki levitettyä ja enemmän ja ei voi ottaa liian nopeita ratkaisuja, jotta sitten Dicken ei pääse kontraamaan. Eli pelaa fiksusti ja tavallaan sanota helposti, että pitää pelaa fiksusti ja onnistua sitten siinä loppujen lopuksi. Lauantain peli Dynamoa vasta oli siinä mielessä hyvä, että myös vähemmän peliaikaa saaneet pelaajat sai paljon vastuuta. Mikä pelaajatilanne tällä hetkellä on? Tällä hetkellä on periaatteessa kaikki kunnossa. Tässä puhuttu vielä Nikko Kinnasen tällä hetkellä pois ja tänään Jani Kivinen kävi leikkauksessa hänen kausien ohi, mutta muuten kaikki on mukana ja näyttää ihan hyvältä. Niin kuin mä edellisessä kerralla myös sanoin, että ajattelen jo vähän isossa kaavassa playereita ja muita juttuja, että koko valmistautuminen vähän siihen suuntaan, että pyritään pitämään pelaajat kunnossa, käytetään leveä materiaalia, jotta ei tulisi liikaa rasitusta ennen sit, kun ne tärkeät pelit oikeasti alkaa. Kiitos ja onnea pisteiden metsästykseen myös keskiviikkoon. Yes, kiitos. Atlas-Vantaan pääyhteistyökumppanit ovat Aktia, ID-Control, Macron, Turvakolmio, Vantaan kaupunki, Vantaan Energia, Energia-Areena, The Lane, Mirasys, Vantaan Sanomat, Mektrans, Folksam ja helposti vesille.fi.